Äänestäkää, olkaa hyvä. Olen vielä lyönyt mitään lukkoon. Aho kiertelee. Ei vaan, en ole vielä tehnyt siis lopullista päätöstä. Lopullista päätöstä, niin Aho selittelee. En minä kiertele enkä selittele mitään. Enkä selittele. Aho valehtelee. Lopettakaa! Miksi ette voi vain kirjoittaa, mitä minä sanon? Mitä minä sanon, Aho tuskailee. Minä en tuskaile enkä selittele. Minä vain haluan oikeudenmukaista kohtelua. Oikeudenmukaista kohtelua marisee Aho. Tämä on poliittista ajojahtia. Te kirjoitatte aina, että Lipponen sanoo ja Lipponen toteaa ja että Niinistö lataa. Mutta Aho selittelee, Aho itkee ja Aho sössöttää. Mä haluan pysyä niin kuin siinä roolissa, mikä mulla on. Että miksi olette koittakaa nyt. Eikö mä olen Nokian johtajana täällä tässä tilaisuudessa ja puhun niistä teemoista, jotka liittyvät nykyiseen rooliin. Niin kuin sanoin. Meidän on sytytettävä tälle kukkulalle tuli, jota ei saa missään oloissa päästää sammumaan. Merkki tuli. Hyvä keksintö. Merkki tuli. Minä kyllä olin ajatellut sytyttää sen vain ihan omaksi huvikseni. Jaa, mutta kai se merkkitulenakin käy. Ei missään nimessä. Sytyttäkää te merkkitulenne tuohon viereen, jos haluatte. Mutta... Ei mitään muttia. Mauri ja Seppo, hakekaa edustajat Zyssevitsin silmälasit, jotta saamme tulen syttymään auringon avulla. Minulla olisi kyllä tulitikutkin. Minä alan saada tarpeekseni teistä kahdesta. Nyt menette. Konneli Antti Kootteemäki Jäntti. Kosko Enttikoha Antti? No, älä viitsi olla lapsellinen. Samalla tavalla kuin jokaisessa täyteen ahdetussa koululuokassa, myös jokaisessa puolueessa on aina yksi häirikkö, jolla ei ole mitään menetettävää. Esko, kaapissa on uusi hieno peili. Anneli, tuo oli hyvin alhainen heitto sisältäen alatekstin, että minä olisin niin itse rakas, että haluaisin aina katsella itseäni peilistä. Niin, missä se peili muka oli? Täällä kaapissako? Kas vain. Kuka suomalainen SM-tason vesipalloilija on myös toiminut Suomen pääministerinä? Jaa, nyt ei tule mieleen. Ja se oli aivan oikea vastaus. Voitto jälleen. Niin, kas Paavo, mikäs sinulla olikaan asia? Esko Aho, sä oot tullut takaisin. Sulla on hyvä perä ikäiseksesi. Kiitos. Hyvä. Ei erinomainen. Käyttis. Nähdään. Onko sukupuolista ahdistelua, jos mies sanoo, että naisella on hyvä peppu? Ei ole. Entä jos sanoo, että hyvä, mutta ei erinomainen? No silloin se on. Mä haluaisin vielä siteerata kirjettä, jonka sain eräältä ystävältäni. Hyvä Esko, tämä on henkilökohtainen tarjous sinulle, Esko. Jos tilaat lehtemme puoleksi vuodeksi, saat lahjaksi tyylikkään keräämisen koriste-esineen. Mulla on sulle yllätys. Siis minulle? Kyllä. Se on täällä säkissä. Kurkista sinne. Ei kai siinä auta muu kuin pahaa aavistamatta kurkista sinne. Ei, have a nice day. Olen usein sanonut olevani pätkä ja ihmiset ovat nauraneet. Eivät minulle, vaan minun kanssani. Minä olen aina ollut tikahtua kyllä kerrassa. Esko, kokeile itse ironiaa esimerkin pohjalta. Mauri on pätkä. Ei sinun itse ironiasi voi kohdistua minuun. Kääriäinen on pätkä. Ei, sano itsestäsi. Minä olen pätkä. Pitää sanoa jotain, joka pitää paikkaansa. Minä muuten en ole pätkä. Hyvä on. Kääriäinen on pulska. Ja nyt sanot jotain itsestäsi. Minä olen pidempi kuin Mauri. Ja jotain sellaista, joka on ikään kuin negatiivinen asia. Jotain negatiivista, joka pitäisi paikkaansa. Niinkö? Ymmärrän. Me, arvon herrat, näemme oikeudessa. Mitäs pidät mun viiksistä? Heterot ei kasvata viiksiä. Oiko tämä turha urputus? Nyt on vihdoinkin loppua.
Kyllä tässä vielä hetki menee. Jos olet kyllästynyt olemaan pääministeri, hakeudu johonkin mukavaan palkintovirkaan, kuten... Rintamakarkurit hiljaa. Miksikä sinä sanoit minua? Rintamakarkuriksi. Ennen vanhaa tollaisia ammuttiin silmäluomien väliin. Viitataanko tässä nyt minun lääketieteellisesti perusteltuihin luomileikkauksiin? Kyllä. Mautonta, siis kuvottavaa, loukkaavaa. Tarkoitus olikin loukata. Mauri, me lähdemme. Seppo, käynnistä auto. Anneli, polta keskustan Helsingin toimisto. Mutta... Tee se! Oletko koskaan harrastanut itseironiaa? Se, mitä jouduin yksinäisenä murrosikäisenä iltaisin tekemään, ei mielestäni kuulu tähän. Täyskämmenellinen. Hetkinen. Et kai unohda Lugersmindin sääntöä? Mitä sääntöä? Lugerbaumin säännön mukaan nelospari voittaa, jos pelaajalla on taskussaan Mikki-hiiren kuva. Katso, onko tuo Hessu Hopo vai Mikki-hiiri? Mikki-hiirihän se näyttää olevan. Valitan. Wunderbaumin sääntö on armoton. Sinä tiedät kovin paljon noita tuollaisia sääntöjä. Yllätyin kyllä illalliskutsustasi. Sinä kutsuit minut. Mitä siellä näkyy? Osoitan kaukaisuuteen, koska sellainen näyttää valtiomiesmäiseltä valokuvissa. Mutta eihän täällä ole valokuvaajia. Salakuvaajia on aina. Kuule, Esko, ota tästä voita. Se piristää. Kuule Seppo, pyydän, että teitittelisit minua. Sinuako? Niin. Sano minua teiksi. Teiksi? Monikon toinen persona. Minä. Siis me. Ketkä te? Eihän sinua ole kuin yksi. Vai onko sinulla mielikuvitusystävä mukana? Päivää. Mitä kuuluu? Seppo, teetkö sinä minusta pilkkaa? Sallinette, että pyyhkäisen hilseet olkapäiltänne. Ei meillä ei ole hilsettä. Kyllä teillä on. Sinä olet pettänyt oman keskustaperheesi ja se katsotaan meidän organisaatiossa vielä pahemmaksi rikokseksi kuin se, että unohtaa äänestää kunnallisvaaleissa. Minä rakastin sinua kuin veljääni. Kyllä minä voin lähes vilpittömästi tunnustaa, että halusin valtiomieheksi. Jälkikäteen ajatellen on kuitenkin ehkä hyvä, että vaaleissa kävi miten kävi. Ja kaikki turhat muistot meistä kannattaa tuhota, pyyhkiä pois mielestä ja maan päältä. Eskon sana on minun lakini. Mauri, sinulle minulla on pieni lahja. Minun kotiavaimeni. Muutatko sinä nyt todella pois meiltä? En. Mutta teetin sinulle aivan oman kopion. Saat käydä joskus tapaamassa lapsiasi. Älä käy läpi, homo. Minä ymmärrän sinua. Vika on hallituksen lapsipolitiikassa, joka on täysin lapsen kengissä. Niin, arvoisat tiedotusvälineiden edustajat. Perheitä on laiminlyöty. Varsinkin ehjiä ja rikkinäisiä perheitä. Päästä irti! Hiljaa! Hallitus ei tue lasten hoitamista kotona, vaan pakottaa äidit, molemmat vanhemmat ansiotyöhön, niin että lapsella ei ole hyvää, turvallista kasvuympäristöä. Ei. Levottomat ylikansoitetut päivähoitopaikat johtavat juuri tässä näkyvään epäsosiaaliseen käytökseen. Äläs potki, niin saat pian jäätelöä. Apua! Pedofiili! Päästä irti! Kuulkaa nyt tuota Suomen lasten raastavaa hätähuutoa. Kuka sen kuulee? Kuka vastaa? Kuka antaa lapselle lapsuuden takaisin? Minä vastaan. Keskusta. Haluaisin taas säteillä tyytymättömyyttäni koko huoneen ilmapiiriin. Tässä on. Ja vaihdoin sinulle uudet nallipaukut. No. Keskusta on aina henkilöitynyt vahvaan johtajaan ja siksi koen paitsi oikeudekseni myös velvollisuudekseni valita itselleni seuraaja. Mitä? Aiotko ohittaa koko puoluekentän? Sellainen mielivaltainen ajatus tässä on. Asiasta päättää puoluekenttä. Piste.
On uskottavampaa, että minun kaltaiseni valtiomies tekee sen päätöksen. Piste. Ei millään pahalla. Pilkku, Esko, pilkku. Mutta sinusta on tulossa taakka alati uudistuvalle ja dynaamiselle keskustaimagolle. Huutomerkki. Naurettava väite. Mauri, naura kanssani tolle väitteelle. Esko, sinä olet etääntynyt puolueesta ja media on sinua vastaan. Sinä olet keskustan uusi. Et sano sitä. Paavo Väyrynen. Noin, ja sitten minä kaadun tästä taaksepäin ja te vaan otatte minut sitten kiinni. Sinultahan jäi autokoulu kesken. Eikös tämä ole laitonta? Eihän tämä ole edes käynnissä. Mutta kyllä tässä saa hyvää harjoittelua. Miksi sinulla on käsijarru päällä? Ja onko? Otetaanko pois? Ei, anna olla vaan. Esko, ota tuo kruunu pois. Tämä on naurettavaa. Me emme siedä niskoittelua. Hirttäkää tuo nainen. Ethän sinä voi Annelia hirttää. Enkö? No, ei sitten. Verotusta pitää laskea kaikissa tuloluokissa, paitsi jos verotettavalla on nauhuri nenässä 3 pakaraa, tai jos hänellä on taipumus räjähtää julkisilla paikoilla. Kyllä ennen oli kaikki paljon paremmin. Räjähtävät ihmiset pidettiin laitoksissa. Nyt ne kulkee avohoidossa ja räjähtelee siellä täällä. Ahon hallituksen vika. Hetkinen. Mitä Minä tunnustan. Toimitin Itä-Saksan Stasille valtion salaisuuksia ja palkkioksi saamillani hormoneilla loin Kari-Pekka Kyrön ja douppasin henkilökohtaisesti Kaisa Variksen Valdifiemmessä. Keskakkaa. Jos keskusta voittaa, lupaamme alentaa veroja ja nostaa sosiaalipalveluita, maksaa valtiovelan ja korvata kankean byrokratian perikepulaisella joustavalla hallitsemiskulttuurilla. Eihän tuo tokene millään. Nyt on kyllä kovien otteiden aika. Saamari! Jos et voi luottaa keskusta veljeesi, niin keneen sitten? Suomen keskustalla on nyt ydinase. Sorretun kansan eksodus routaisilta pelloilta kohti valtaa on päättynyt. Edessämme on uljas hulluuden ja nerouden rajalla häilyvä huomenna. Käytössämme on nyt veret seisauttava ja nahat irti polttava laite. Nostamme salkoon uuden puolueemme, ydinkeskustan eli YK:n, dynaamisen tunnuksen. Minä haluaisin ensin sanoa muutaman sanan. Vaiti sinä noita. Naisen paikka on hellan ja ydinaseen välissä. Mauri, mieleni halajaa mukillista kiljua, mutta en millään viitsisi kävellä. Kantaisitko minut kiljukaukalon ääreen?